Osaako narsisti rakastaa? Monet psykologit yksiselitteisesti sanovat, että ei, ei missään nimessä osaa. Mutta monet psykologit eivät ymmärrä, suurin osa psykologista eivät ymmärrä, että narsistilla on kaksi egoa. Yksi on todellinen, joka on kuullut joskus aikoja sitten, se on niin kuin melkein ruumisarkussa jossakin. Hyvin tukahduttu johonkin alitajuntaan. Ja toinen minä, se on valheellinen. Tämä valheellinen minä, se ei ole mikään ihan oikeasti ego, se on niin kuin valhe-ego, se on suojelusmekanismi, se on suojelusmekanismi, voi sanoa noin. Ja tämä valheellinen ego ei osaa rakasta, se vihaa kaiken, se vihaa eniten siitä sellaisia ihmisiä, kenestä hän on riippuvainen ja joka on parempi kuin hän. Mikä tämä valheellinen suojelusmekanismi sanoo? Pitäisi vihata kaikki, mitä parempi, mitä sinä olet. Tai parempi, täytyy vihata kaikkea, kenestä sinä voit tulla riippuvaiseksi emotionaalisesti, koska narsistilla lapsuudessa on ollut epäturvallinen ja epäterveellinenkin, epäturvallinen emotionaalinen seide aineensa kanssa. Se on hylätty lapsi monella tavalla. Monella tavalla se on hylätty lapsi. Sen takia se ei osaa. Se ei osaa sitoutua. Se on sitoutumiskammoinen. Mä oon sanonut, että kaikki sitoutumiskammoisia on narsistia. Ei ole sitoutumiskammoisuutta ilman narsisismia. Mutta tämä todellinen ego, se on jossakin tukahduttu, se joskus pulpahti pintaan. Ja etsi rakkautta. Yleensä se etsi tämmöistä aitea, joka hoitaa hänestä suojella. Hän osa rakasta. Mutta silloin kun kerran hän on pikku lapsi, se ei pysty teille antamaan. Se ei pysty antamaan seksi, koska se on täysin kehittymätön. Se on lapsi. On pikku lapsi. Sitä syystä monet narsistit tykkäävät harrastaa seksiä lapsen kanssa, koska ne ovat itse lapsia. Ne pelkävät aikuisia ihmisiä joskus. Mutta tämmöinen rakkaus. Paras todistus siitä on se, että kaikki ihanimmat runot on kirjoitettu narsistille. Niin kauniita runoja niin kuin narsistilla ja lauluja, joka narsisti säveltävät. Ei ole kelle. Se tarkoittaa sitä, että tämä on todellinen minä, on jossain on. Mutta muistakaa, narsisti on aina vahvempi. Se on suojelus, se on tosi vahva, betoninrautainen suojelusmekanismi.